Mä oon Make MCPVP. Tää on siis nyt jatkoa viime videosta. Sillä mulla sitten vähän aikaa sitten tuli mieleen se Blind Brasters. Eli mähän sinne syön sitä. Joten siitä on 15 sekuntia, kun mä kuvasin sen yhden toisen. Ja sitten mulla oli yhdessä Blind Brasters suussa ja sitten mä tajusin, että eikö niin, mähän unohdin näyttää, kun mä syön sen. Eli se on yhä mulla suussa. Näin. Ja nyt mä ajattelin purra sen. Hyvä. Ja sitten mä tykkään hirveästi kaikesta tulisesta ruoasta, chilistä, tulisesta ketchupista, turkin pippureista ja näin. Turkin pippureet, mä tykkään purra niitä. Vaikka se kyllä menee liian vähän aikaa siinä, mutta ehdottakaa, jos te haluatte, että mä näytän teille jonkun videon, jossa mä syön siis chiliä tai turkin pippuria tai näin. Jotain tulista. Ja jos te tiedätte tulisia ruokia, niin ehdottakaa mulle. Tilaa, tykkää, kommentoi, moro.